Спаситель мой, пребывать желаю, там родник любви святой. Ystävät, me kuulimme tässä todella valtavan lauluesityksen. Me taidamme kaikki olla mykistyneitä, että mitä tässä sanoa. Niin kiitos tosiaan minunkin puolestani Ilja Kurelov. Niin kaikki varmaan tietävät, että on Ukrainasta meidän ystäviä, ja on ollut ilo nähdä häntä niin reippaalla mielellä ja ystävällisenä ja elävänä kristittynä. Se on todella suuri lahja seurakunnalle, ja toiset ystävät myöskin samasta maasta, ja toivomme koko Iljan perheelle, Natalia puoliso ja lapsia sitten, niin heille onnea ja menestystä ja
niin kuin paljon rukoiltu, että myöskin heidän isänmaansa voisi kokea onnen hetkiä, niin kuin on meidänkin maamme saanut viime aikoina niitä kokea. Mutta minun saarnani lähtee liikkeelle Jeremian kirjasta. 37 jae 17. Niin Jeremia 37 ja 17. Ja siinä on kysymys ja sitten vastaus. Jeremia 37:17. Eräänä päivänä kuningas Sitkia käski noutaa Jeremian luokseen palatsiin ja kysyi häneltä kahden kesken. Mikähän salaisuus tuossa kahden kesken? Onko sinulle tullut sanaa Herralta? Onko tullut sanaa Herralta? Se on suuri ja tärkeä kysymys. Ja mikä oli vastaus? Se oli myönteinen. Se oli valtava vastaus. Kysymykseen, onko sanaa Herralta? Hän vastasi, on. Ja nyt, kun olemme tässä hetkessä, niin on aivan oikeutettua, että joku teistä kysyy, että no Matti, onko sinulla sanaa Herralta? Ja minä toivon, että minunkin vastaukseni olisi samanlainen, että on. No, saarnan jälkeen sitten voitte päätellä, että oliko se sanaa Herralta vai mitenkä se oli. Minä nimittäin puhun semmoisesta asiasta. Niin, että jos tämän omaksuu, niin jokainen ihminen oli minkälaisessa tilanteessa tahansa ja olosuhteet mitkä tahansa. Mekin esitämme monenlaisia esirukouspyyntöjä omaisten puolesta, itsemme puolesta ja niin edelleen. Niin kaikessa voisi olla kuitenkin onnellinen ja hyvillä mielin. Miten se on mahdollista? Jokainen, minäkin. Ja minä olen kokeillut tätä, joten myöskin omasta kokemuksestani puhun. Jos meillä on, tämä on ehto, ja se on ehdoton, että on rehellinen ja aito mielenlaatu niin, että voi iloita toisten menestyksestä, niin silloin on itsellä myöskin aina hyvä olla. Mutta huomasitteko ehdon? Se pitää olla aito ja rehellinen, sellainen mieli. Niin kuin tiedämme maailmassa, ja me ei politiikkaan nyt mennä, mutta politiikassakin niin kaikilla ei ole hyvää mieli, kun toisilla menee vielä paremmin. Ei ole jaksanut iloita, että jollakin on vähän paremmin asiat. Ja siihen tarvitaankin ihme.
Mutta Raamatussa kerrotaan yhdestä miehestä, jolla oli tällainen mielenlaatu, että hän voi iloita toisen menestyksestä. Ja tämä henkilö on Joonatan. On siellä varmasti muitakin, mutta minun mielessä on, että hän on kyllä miltei numero yksi. Joonatan, kuninkaan poika. Ja hänestä oli määrä tulla kuningas, hallitsija. Mutta hänestä ei tullut, koska hän tiesi, että toinen menee hänen edelleen. Mutta tiedättekö, hän aidosti, hän rehellisesti iloitsi, että näin käy. Hän iloitsi toisen puolesta. Oi, jospa minullakin olisi tällainen mieli, niin minullahan olisi ainaiset pidot. Oli mitä tahansa. Ja näin on se suuri teksti nyt. Ja se löytyy ensimmäisen Saamuelin 18 ja 4. Se on päivän teksti. Mulla ei montaa niitä ole. Tämän te muistatte ja minä olen sen kauan sitten kiinnittänyt tähän huomiota. Mutta luen tuon jakeen 3. Siis ensimmäinen Saamueli 18 ja 4. Joonatan solmi Daavidin kanssa ystävyysliiton. Sillä hän rakasti tätä kuin omaa henkeään. Ja se oli aitoa. Ja mikä oli seuraus? Minä olen miettinyt nyt, mutta minä puheeseeni jouduin panemaan kysymysmerkin, mitä nämä kaikki minulle merkitsisi. Että jotakin sinne kirjoitin vastauksekseni, mutta kun tässä sanotaan näin, hän riisui viittansa ja antoi sen Daavidille, samoin sotapaitansa, miekkansa, jousensa ja vyönsäkin. Että mitä ne minulle merkitsisi? Että 5 tässä mainitaan ja jos te keksitte, että mitähän se meille nyt merkitsisi, niin kertokaa minulle. Niin ainakin sitä, että sen ymmärrän, että minäkin kyllä haluaisin niin kiittää ja iloita, että joku on onnistunut elämässään. Minä olen sitä yrittänyt. Ja että voisi, minä näitä sanoja korostan, koska ne on ihan ratkaisut. Aidosti ja rehellisesti rukoilla, että vielä menestyisi paremmin. Ja jos minäkin voisin jotakin se hyväksi, mikähän minun viittani, että voisiko ei sitä niin paljon, tai sotapaita, tai miehekka, jousi, vyökin, armeijassa se on tärkeä. Kun Kainuun prikaatissa suoritin tätä palvelua, niin joskus, kun Suonijoelta kotoisin, niin liftaamalla tulin kotiin, ja kyllähän ne sotillaan ottivat. Niin kerran, kun Suonijoen kohdalle, tai siinä ihan minun kotini kohdalle pysäyttivät, niin minä en ihan tarkalleen muista, tuliko he sitten takaisin, tai missä vaiheessa he huomauttivat, kuule,
minä olin riisunut sen vyöni. Niin kuule, sinun vyö on täällä. Näin, että eikö se ole hyvin tärkeää. Ja kyllä se siellä olisi ollut ikävä mennä kasarmeille ilman vyötä. Missä sinä olet oikein ollut? Missä sinun vyösi on? Niin ne antoivat, niin oli se hyvä asia. Mutta mikä olisi näin tärkeää, että minä voisin jonkun, vaikka ystäväni ja työtoverini veli Laurin hyväksi tehdä? Kyllä kun minä seurasin tuossa veli Lauria, niin kyllä minä rukoilin, että hänellä olisi täällä hyvä menestys ja näin. Niin. Mutta siihen tarvitaan joku kokemus. Otetaanpas tämmöinen kuvaus. Kun minä olin nuori ja vielä nuorempi kuin veli Lauri, joka on kyllä niin nuorekas ja nuori mies muutenkin on, niin minä kuuntelin saarnaajaa, joka merkitsi minun nuoruudessa ja aika paljon. Paul Sundqvist, ruotsalainen saarnaaja, joka aina silloin tällöin vieraili Suomessa. Hän oli kansainvälisessä palveluksessa myöskin Englannissa ja sieltä käsinkin. Siihen aikaan, kun ei ollut koronaa ja matkat onnistui paremmin, ne useimmin vierailivat tällaiset ulkolaiset puhujat. Niin hän silloin tällöin Toivonlinnassa vieraili ja niin edelleen. Niin hän kerran puhui näin, että kun hän oli nuori, ja hän oli kirjallisuustyössä, mikä oli meidän adventtiseurakunnassa nuorille tarjosi semmoisen mahdollisuuden ansaita koulurahoja kesällä. Ja stipendikin annettiin siitä, että jos siellä nyt vähänkin menestyi, niin se auttoi koulumaksussa ja niin edelleen. Ja hän kertoi, että hän oli tällaisessa kirjallisuustyössä Ruotsissa. Ja minäkin yrittelin silloin nuorena. Ensimmäinen paikka oli Kiuruvesi. Siellä kahden muun kaverin kanssa olin silloin 16-vuotias. Niitä kirjoja myydä. Mutta hän oli Pohjois-Ruotsissa. Ja hän kertoi tällaisen. Ja se on ollut minulle merkityksellinen, koska minä muistan sen vuosikymmenien takaa. Olin silloin, se oli varmaan Toivonlinnassa, niin hän puhui, että kun hän oli Pohjois-Ruotsissa kirjallisuustyössä nuorena, niin hän meni johonkin paikkaan sinne. Onko tuo nyt mökki oikea sana ruotsalaisesta talosta sanoo, mutta meni. Ja siitä on siis kauan. Hän eli vanhaksi, Paul Sundqvist, yli 90-vuotiaaksi, mutta hänkin on jo poistunut. Niin siitä on kauan. Niin siellä valaistuksena oli öljylamppu, siis Ruotsissa, Pohjois-Ruotsissa. Niin öljylamppu, onhan sekin hyvä, että valoa on. Mutta hän silloin sai opetuksen ja hän kertoi sen meille. Hän pani merkille, että valtavat voimajohdot, sähköjohdot kulkivat tuon paikan yli sinne Kiirunaan, missä on ne kuuluisat kaivokset, niin kuin tiedämme. Valtavat voimajohdot. Mutta alhaalla oli vain öljylamppu. Ja näin, onko minunkin elämä ollut vaan semmoista öljylampuelämä, kun valtavat voimajohdot on minun yläpuolella. Mutta jälleen kerran, kun tein tätä puhetta täällä, tuolla yläkerran vintillä, minulla on hyvä työpöytä siinä. Kyllä. Niin mietin, mitenkä minä pääsisin niihin voimajohtoihin, niin että sieltä virtaisi voimaa jopa niin paljon,
että voisin rehellisesti, aidosti, todella iloita toisen menestyksestä. Semmoisesta, joka on samalla linjalla kuin minäkin, mutta siitä iloita. Kyllähän minä voin, kun kesä tulee, niin Helsingin siellä meren rannalla kävellä ja katsella mahtavia huvipursia, ei ne nyt onassiksen koko sille, mutta semmoisia, niin minä voin iloita, että onpa hienoa, että ovat saaneet tuollaisen. Että voi kun olisivat onnellisia, kun saavat purjehtia. Ja sitten on vielä toinen iloaihe. Kiitos, ettei minulla ole. Että ei tarvitse huolehtia. Kaksinkertainen ilo. Mutta annapas olla, kun joku, joka on niin kuin siinä samalla, että kun hän menesi. Että kyllä sitä, että voi kun minulle olisi tuo. Voiko semmoista voimaa olla maailmassa, että ihminellä olisi tällainen aito mielenlaatu? Kyllä se voima on olemassa, kun vain saisi yhteyden sinun siihen voimaan. Kyllä minä olen paljon kuullut, minä uskovaiseen kotiin syntynyt, adventtikirkon koulujakin 12 vuotta mitä niitä ja käynyt ja seurakunnassa ollut ja minä olen tiennyt ja minä olen saanut, että Raamatun kautta se tulee, rukouksen kautta. Mutta nyt minä ajattelin, että kyllä se on se Pyhä Hengen voima. Se tekisi nämä eläväksi ja näin. Kyllä. Niin olisi Joonatanin mielenlaatu. Jos vaikka joku tarvitsisi autoa, niin voisin luovuttaa. Kun minäkin tarvitsen. Ei tuo kyllä kovin kummonen tuo minun auto ole. Minä veli Laurilta näin tuommoisen auton, kun ensimmäisen kerran täällä oli, niin voi kun miten koko iso auto, niin minäkin samanlaisen, kun huomasin, että ei ne kyllä kovin paljon maksakaan. Näin. No se oli vaan mitätö esimerkki. Ja sitten eteenpäin toinen teksti. Minä olin Nyboldissa. Sen muistan niin hyvin. Se on Englannissa oleva koulu, jossa siihen aikaan paljon suomalaisiakin opiskeli, kymmenittäin. Ei kaikki saarnaajaksi pyrkineet, toiset oli siellä viettämässä aikaa. Se oli kai aika edullinen siihen aikaan. Ja katsomassa, mitä elämässä haluaa tehdä. Ja englantia opiskelemassa, sehän on aina hyödyllistä. Näin. Ja siellä oli rukousviikko. Ja lähetyssaarnaaja oli puhujana. Ja hän puhui näin. Minä otan sen tekstin, mitä hän käytti. Kyllä minä merkitsin tänne Raamattuun, pani oikein nauhan, että tuosta löydän se helposti. Hän puhui näin, että hän nuorena, missä vaiheessa oli ollut, mutta jo koulut käyneenä ja sillä tavalla oli menossa lähetystyöhön. Vielä oltiin sitä aikaa, jolloin oli ihan lähetyssaarnaajiakin. Nythän ne on vähän semmoisia ammatti-ihmisiä, että ei ihan semmoista lähetyssaarnaajana, en tiedä tarvitaanko niitä. Mutta silloin hän oli menossa Afrikkaan ja hän oli Välimeren yllä. Ja sekin puhe on ollut siis ainakin minulle tärkeä, koska minä muistan vieläkin, ihan kun hän siinä puhui, että hän oli siellä Välimeren yllä. Sehän on, kun Euroopasta mennään Afrikan puolelle, ne on Välimeri ja
Muistan, kuinka hän niin kuin englannin kielellä puhui over the Mediterranean, ja hän luki tekstin, ja se valtasi hänet. Minulle, Efesolaiskirjeen 3:8, minulle kaikista pyhistä vähäisimmälle on annettu se armo, että saan julistaa kansoille sanomaa Kristuksen tutkimattomasta rikkaudesta. Ja ajatelkaa, se valtasi tämän saarnaajan, lähetyssaarnaajan, minulle kaikista pyhimmistä vähäisimmälle on annettu se armo, että saa julistaa evankeliumia. Voiko se nuoreen sydämeen vaikutti, koska hän oli valtava julistaja myöskin. Sellaisia tarvitaan. Nuoret tarvitsisi tänä aikana, joka se kerta kaikkiaan sydämeen. Miten se on, että voisinko minäkin viedä evankeliumia eteenpäin? Näin. Me kaikki voimme viedä, todella, jos meillä on oikea mielenlaatu ja me toivomme kanssa ihmisille hyvää, parasta, rehellisesti ja aidosti. Ja vieläpä sitä, että voiko hekin kuulisivat evankeliumin sanoman ja kerran pärlyporteista pääsisivät sisälle Jumalan valtakuntaan. Sen voin tehdä missä tahansa, kun ihminen tulee vastaan. Helsingin kaduilla, jossa minä olen paljon liikkunut, niin minä voin rukoilla. Oi kiitos, että nuo ihmiset on menestyneet, mutta anna heille vielä parempi menestys ja että kerran olisivat Jumalan valtakunnassa. Kyllä, kyllä se Jumala antaa meille tämän mielenlaadun, että me voimme tällä tavalla, niitä ne se on semmoista aitoa. Paljon ne ihmiset puhuu, että niitä leipäpappeja on. No hyvä, se on leipäpapillekin. Ei se puhu. Kyllä sitä tarvitaan. Ei siinä, mutta se on jokaisen, ei me tiedetä, se on vain Jumala tuntee ihmisen. Mutta minä olen nyt rohkealla mielellä, että tällainen olisi mahdollista. Ja otan yhden Raamatun tekstin tässä esille, että se näin olisi. Kyllä. 1 Samuelin 5. Muuten evankeliumista mekin olemme koittaneet puhua ja vielä tulevaisuudessa. Minä englanninkielisestä Raamatusta, King James Versionista, löysin 2 tekstiä ja siitä iloitsin ja riemuitsin. En mene niihin nyt sen enemmän, että ei mene aikaa, vaan viittaan niihin. Niissä tuli hyvin selvästi toisessa tekstissä, että siinä rakastetussa, kyllä ne on suomalaisessakin kauniisti, mutta tässä oli niin kuin hyvin, accepted, on niin kuin hyväksytty siinä rakastetussa, joka veli Lauri niin kauniisti julisti, se on meille vapahtaja. Meidät on hyväksytty hänessä, vaikka ei se aina niin ihan täydellistä tämä meidän elämä. Ja tiedättekö, Kolossalaiskirjeen 2:10, niin King James Versionissa sanotaan suoraan, me olemme täydellisiä hänessä. Siinä se on. Vaikka ei nyt tämäkään onnistu, mitä minä tässä nyt näin puhun, niin kyllä me taivaaseen päästään.
Mutta tässä elämässä olisi niin mukava olla itsekin onnellinen ja hyvillä mielin, ja tässä on se tie. Mutta se on mahdollista. Silloin kun se liiton arkku, me olemme puhuneet siitä, filistealaiset veivät, ja ne veivät sinne Daagonin temppeliin. Mutta te muistatte, että seuraavana aamuna, mitä Daagonin patsaalle oli tapahtunut? Se oli romahtanut, se oli kaatunut. Ne nostivat pystyyn, että miten tämä on mahdollista, että Daagonin heidän jumalansa patsas. Seuraavana päivänä, kun he menivät uudelleen, niin taas Daagonin patsas oli siellä nurin ja pää taisi olla erillään. Silloin he tiesivät, että nyt on korkeimmat voimat, Jumalan voima. Liiton arkku pitää viedä pois, takaisin sinne omaan maahansa. Kyllä, kyllä, Herra, kaikki esteet, minkälaisia tahansa ne ovat, niin kyllä ne romahtavat Jumalan voiman edessä. Oletteko samaa mieltä? Voi hyvänä aika, alkaa koko tästä ihan uusi elämä. Näin. Tämä on minulle viimeinen sapattisaarna tällä erää. Me odotamme ensi sapattia pastoria täällä ja kaikki rukoilemme, että Herra siunaisi häntä. Mutta minä kiitän seurakuntaa. Tässä vaiheessa me viikon vielä jatkamme. Minun päättäjäsaarna on sitten, jos Herra suo. Niin, pääsiäissunnuntaina, ensimmäisenä pääsiäispäivänä, ylösnousemusjuhla. Mutta minä ymmärrän, että Herra olisi minulle antanut tällaisen tehtävän tämän loppuiäksi. Ja täällä olen saanut sitä nyt toteuttaa hyvin heikosti, mutta jotenkin. Eihän Kristus lähettänyt minua kastamaan, vaan julistamaan evankeliumia. Amen. Jospa se tuo pastori kastaisi täällä. No. Toivon, että itsekin jonkun, mutta vielä ennen kuolemaani voisin kastaa, mutta kyllä kuitenkin ymmärrän, että nyt tehtäväni on näillä viimeisillä voimilla niin julistaa evankeliumia, sillä että Herra haluaa antaa meille elämän ja yltäkylläisen elämän. Aamen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon sinulle kasvonsa ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen.